Keltainen arvoitus. Luku 1. Joskus mietin, kuinka moni huomaisi, jos katoaisin. Jättäisin taakseni kasan rojua ja lähtisin matkalle, josta olen uneksinut pitempään kuin muistan. Haaveileminen on helppoa, mutta kynnyksen yli astuminen vaatii pikkuisen lisää rohkeutta. Moikka moi. Tuossa näytti olevan tuo sun vakkarituoli vapaana. Jaa, kiitos. Keinun hiljalleen edestakaisin silmäillen samaan aikaan ympäristöä. Vähänkin kiinnostavan kuvattavan löytäminen on vaikeaa tylsässä kotipihassa. Varis lentää ohitse ja istahtaa pihaa kiertävälle verkkoajalle. Pysäytän Keinun painamalla jalat hei, hyvä. Pitäisikö aloittaa vaikka tästä sun taisteuksesta? Sanoit, että se on huono malli. Juuri kun painan laukaisinta, pihalle rymistää kärsineen näköinen auto. Ja Varis lehahtaa pois kuvasta. Kiroan hukkaan mennyttä filmiä ja katson ärtyneesti rumaa autoa. No, no niin. Siinähän se roittaa. Jep. On se hieman kärsineen näköinen. Kauneus on katsojan silmässä. Niinpä. Mutta tämä sopii tosi hyvin tähän kokonaisuuteen ja kaikkeen. Ja tosi hienot taideteokset teillä kaikilla. Kiitos. Kiitos, että olette olleet tässä meidän taidekerhossa. Varis. Miksi pitää edustaa näitä ihmisen tielle? Ei mitään hätää. Hetki vain. No niin. Oletteko te kunnossa? Olen. Niin tai siis en. Kun ne oli sillä lailla tiellä. Seison saman hopeapajun alla, missä tapasin hänet ennen katoamista. Nojaudun puun runkoa vasten ja pyörittelen tapahtumia mielessä kerta toisensa jälkeen.
Hän aloittaa jälleen loputtoman puhetulvan ja ajatukseni karkaavat nopeasti sumuiselle pellolle. Hei. Nyökkäilen ja vastaan. Moi. Ei millään jaksaisi enää lukea näin paljon tekstiä, kun silmät väsyy. Joo, itse asiassa meillähän on aika siis iso... Lyhyesti sen enempää miettimättä. Yritän samaan aikaan keksiä syytä omalle käytökselleni edellisenä päivänä. Jokin sai minut menettämään hermoni. En varmaan ollut valmis kohtaamaan häntä uudestaan niin nopeasti. Minä kuuntelinkin tässä joku aika sitten yhden äänikirjan keltainen arvoitus. Yksi parhaita lukemieni kirjoja. Kuuntelin sitä aina kun ajoin polkupyörällä töihin. Oli oikein mukava rupatella. Joo. Huomiseen. Joo, niinpä. Tosiaan, palaillaan asiaan. Oh. Hei vaan. Anteeksi. Voitko vähän auttaa? Joo, ilman muuta. Minkälaista kirjaa rouva on hakemassa? Tarvitsisin sellaisen kirjan, jossa neuvotaan tekemään paperisia lintuja. Paperisia lintuja. Kävisikö tää? Eiköhän. Kiitos. Päivää. Kaunis huivi sinulla. Kiitos kirjeestä. Kiitos kirjeestä. Saanko istutua tähän? Niin, minä olen pahoillani sitä viime viikkoisesta, kun en minä tarkoittanut... Ei se mitään, kun autat minua tekemään sen uudelleen. Mielelläni.
Thank you.